En ymmärrä, miten joku kehtaa ajaa tommosella pikkuautolla. Joo, miten menee? Se on se mitäs täällä ja tänään mä ajattelin, että me voitais pölliä Transitista karjapuskuri ja asentaa se tähän Offroad Mondeoon. Ja myöhemmin sitten asentaa siihen karjapuskuriin Vinssi. Elikkäs mulla on tommonen Transitti tossa, mä oon sen turbotellu ja mä voisin tehdä sitä videokin, jos vaan kiinnostaa. Ja siinä on karjapuskuri ja mä ajattelin, että miksi me ei otais sitä nyt lainaan tähän Offroad Mondeoon. Ja se olisi sitten hyvä alusta, mihin me voidaan sitten asentaa Vinssi. Eli tarkoitus olisi tänään irrottaa se karjapuskuri, katsoa minkälainen kiinnitys siinä on, onko olisi mahdollista saada tähän autoon sitä, ja sitten hioa ja maalata se ja asentaa kiinni. Eiköhän haeta työkaluja tallistaa ja mennään irrottelemaan puskuria. Ja täällä meillä kevarimaan kiki odottaa kasaamista. Mutta siitä sitten myöhemmin videoa. Nyt yritetään asentaa karjapuskuri. Elikäs täällä meillä on tämmönen. Ja täällä meillä on myös tämmönen. Ja tuolla on tommonen. Ja mä tässä nyt katoin, niin tästä on ainakin kiinni tuohon puskuriin, tuohon noin. Ja sitten nämä paksuputket menee tänne alas ja ne menee tuohon noin. Otetaan nuo irti ja nuo irti ja sitten nämä valot irti. Ja mä voisin ensimmäisenä ottaa nää valot tästä irti, niin ei sitten tipu päähän nuo ja jää näitten varasta roikkuu. Nyt on valot irti, nyt sitten seuraavaksi mä otan varmaan nämä ja sitten nuo tuolta. Nyt ollaan saatu puskuri irti ja tässä se on. Siihen niin, valmis. Se voisi tulla johonkin tähän. Pitää kyllä tuo kilpi ottaa tuosta pois. Siirtää se jonnekin tänne. Ja sitten mä katsoin, että jos mä saan sen puututtua apurunkoon. Se näyttäisi, että sen voisi saada pultattua tuohon, tähän kohti näin, jos ottaa tämän kilven tästä pois. Koska tämä putki painaa tuohon, niin se ei mene ihan perille. Niin mä koitan nyt ottaa kilven pois ja katson sitten, että ylettyykö se tänne asti.
se voisi tulla suurin piirtein tuohon kohti. Vähän näin. Mulla on kaksi pientä liimapuristinta tuolla nyt. Eli tää ylettyy just apurunkoa. Niin sinne mä varmaan nyt poraan reijät. Ja sitten tän pitäisi tulla suurin piirtein näin. Mä voisin koittaa nyt ajaa ton ramppien päälle, niin mä mahun paremmin poraan tuolla. Sitten vaan poraamaan. Nyt on toinen reikä porattu. Mun pitää vielä pari milliä isonta, että sinne menee M12 pulttiin. Ja nyt kun mä täällä samalla makoilin, niin mä huomasin, että mulla on täällä työkalu. Jännä, miten se ei ole tippunut mukaan ajossa. Tuo meni mulle joskus monta kuukautta sitten hukkaan, mutta nyt se näköjään löytyy. Se oli vaan tuossa muovin välissä. Jännä, ettei tippunut. Nyt meillä on tuolla reikä ja sitten on tuossa reikä. Mutta mun pitää käydä huomenna hakemassa 12 millinen terää, että mä saan porattua tän niin kuin läpi asti tänne, koska tää ei riittänyt. Pituus ei riittänyt tässä. Ja sitten yläpuolelta ei saa oikein porattua, koska siellä on kaikki keessä. Ja mulla oli näitä teriä M8 asti. Tässä oli yksi M10 terää, mutta ei tää olla isompia. Tai yksi isompi oli, mutta se oli sitten 16 millinen, niin se on ihan liian iso sitten. Niin mä käyn huomenna hakemaan yhden tämmösen M12 sen terää. Ja sitten mun pitää myös hakea kunnon pultit tähän. Eli seuraavaan päivään. Joo, nyt onkin sitten seuraava päivää. Ja nyt ollaan menossa ostamaan pultteja. Niin saa sitten pultattua se karjapuskuri kiinni. Saavuimme puuiloon. Yes. Tämmösiä löytyy. Nyt me ollaan päässyt takaisin autolle ja nyt meillä on pultteja, järeitä aluslevyjä. Ja sitten 12 millin poran terää. Nyt porataan nuo reijät vähän isommaksi. Nämähän on siis jo 12 milliä, mutta nämä, mitkä mä sain tänne, niin mulla oli se kartiopora, niin se ei ylettynyt poraamaan sitä ihan perälle. Niin nyt me vetään tällaisen sitten isommaksi ja sitten voidaankin koittaa, että saataisiko pultattua se paikalle. Mutta aletaan poraa. Tähän mä en mahukkaan pistää tältä ylhäältä pulttia, koska tossa on tuo ilmastoinnin tuo, onko tuo nyt kuivain vai mikä tuo, en muista, mutta vaikka mä otan sen irti, niin sitä ei pysty paljon liikuttaa, koska siinä on ne kiinteät putket. Onneksi mä oon pultaa tän täältä alapuolelta ja laittaa mutterin tolle puolelle. Niin mä voisin kyllä tehdä tällekin puolelle sitten, eli kanta tälle puolelle ja sitten mutteri tolle puolelle. Nyt se olisi pultattu kiinni. Mä en vetänyt sitä vielä ihan kireelle, koska mun pitää ottaa se vielä irti. Koska tähän pitää maalata. Mutta se on jo aika tukeva. Koko autoa voi heiluttaa tästä. On kyllä tukeva.
Mutta sitten kun mä laitan sen vinssin, niin mä varmaan laitan vielä tänne jonkun toisen kiinnikkeen. Varmaanko tässä on nämä rauot? Tästä voisi tehdä semmoset lattarauot tänne tähän palakkiin, mikä menee täällä pellin alla. Niistä pitäisi niinku ylhäältä ja alhaalta. Mutta mä ajattelin, että jos vinssillä tehdäänkin tähän kohti. Mulla on vinssi jo hankittu. Se on täällä näin. Täällä. Sille pitää tehdä semmonen joku levy siihen, mutta mä en sitä vielä tee, koska tästä tulee muuten sitten liian pitkä video. Ja mun pitää laittaa vielä lisää akkuja tuonne autoon, koska mulla on keulalla yksi, onko se 38 amperitunnin akku. Ja siitä loppuu heti virtaa. Mutta mulla on noita hifiakkuja, ja mä ajattelin sinne konttiin hitsata semmosen telineen, johon mä laitan sitten toisen akun, tai ehkä jopa pari akkua. Niin sitten vinssille ei lopu heti virtaa. Mutta tolle pitää tosiaan hitsata teline siihen, tehdä jonkunlainen. Ja sen jälkeen sitten hioo ja maalata tuo. Tuli kyllä aika makia. Tulee ihan mieleen semmonen poliisin interseptori. Jenkeissä on niissä Crown Vicissä, niin niissä on kaikissa tommonen karjapuskuri. Aika siisti kyllä. Ja tän vinssin voisi sitten laittaa johonkin tähän kohtaan. Jos tekisi tähän semmosen palkin tähän alas ja polttaisi tän siihen. Koska ylös ei kannata laittaa, koska tulee semmoista vipuvoimaa. Ja tää putki on melkein noitten asennuskorvien korkeudella. Tästä voisi riittää vetokin. Sitten vielä pistää tältä ylhäältä kiinni. Mutta asennetaan tää ja käydään sitten testaat, että lähteekö koko keula irti vai mitä käy. Olisiko jotenkin noin sitten? En tiedä. Pitää katsoa sitten, kun aletaan asentaa tuota vinssiä, että miten sen laittaisi tuohon. Ja mä en nyt viitti maalatakaan, koska meidän pitää kumminkin hitsaa tuota karjapuskuria, niin ihan turha sen maalata nytkö. Se maali menee sitten kumminkin pilalle. Mä vaikka maalaan sen samalla, kun mä asennan sen vinssin siihen. Ja näin. Seuraavaksi sitten tulee joko mankivideo, tai golfivideo, tai vinssiasennusta Mondeo, tai Miata-video, tai sitten jopa ransittivideo, tai jotain muuta videoa. En tiedä. Onhan tässä projekteja, mutta se on ihan hyvä, niin saadaan videokin suht koht hyvin ulos. Jos olisi enemmän aikaa, niin tekisin toki enemmän videota viikossa, mutta nyt tulee pari videoa viikossa, ainakin yritetään, että tulisi. Ja joo. Mutta tämä video alkaa tässä. Eli paina tykkää, jos tykkäsit. Ja jos haluat tilailla lisää videoita, niin tilaile lisää. Ja me nähdään taas seuraavan videon parissa. Se on tältä erää taas. Moro!